Tärkeää voittoa Kroatiasta EM-avauksessaan. Hyvää iltaa. Suomen miesten lentopallomaajoukkue pelaa parhaillaan EM-kisojen avausotteluaan Kroatiaa vastaan. Jatkopaikan kannalta Kroatia on yksi Suomen päävastustajista kovassa B-alkulohkossa. Bulgariassa Varnassa ottelua seuraa Petri Sjöblom, asiantuntijamme Mikko Eskon kanssa. Mikäs tilanne siellä? Kiitoksia Antti sinne ja tervetuloa suoraan lähetykseen. Erätauko on meneillään nimittäin. Hienosti se lähti liikkeelle. Suomi voitti avauserän 25-19. Joonas Jokela paukutti siinä ratkaisena pallon pöytään. Ja tullaan tähän selostamaan suoraan Mikko Esko, asiantuntija. Niin mitä sanot avauserästä? Aivan loistava avauserä. Siellä on monta ensikertalaista mukana ja ei näkynyt otteissa mitenkään. Että vaikka ollaan pelaamassa isoa peliä ja isoja turnauksia, paljon faneja täällä, Suomi-katsojia ja voisi kuvitella, että olisi perhosia vattan pohjalla. Varmaan onkin, mutta se ei näkynyt tuossa pelaamisessa mitenkään. Tämä aivan loistava avauserä. Nostetaan yksi nuori esille, keskitorjuja Aleksei Spankov. Hienoja torjutaan, niin yllätyitkö jopa, että noin hyvin kaveri pystyy lähtemään? Joo, vähän kun yritin kaivella joukkoista tietoa, niin kuulin jo sellaista, että harjoituksissa on ollut tosi kova. Ja yllätyin tosi paljon, että on ollut kuitenkin loukkaantuminen taustalla. Ja oikeastaan liigassakaan ei vielä hirveästi näyttöjä ole. Mutta nuoret pelaajat ja saattaa lyhyessä ajassa kehittyä. Hienoa, että saa mahdollisuuden ja nyt on käyttämässä sitä. Kiitoksia oikein paljon. Ei muuta kuin jatkakaa Johannes Oikarisen kanssa siinä selostamossa. Toinen erä on tuota pikaa täällä alkamassa. Ei muuta kuin TV2:lle vaan suoraan lähetykseen. Nyt takaisin sinne Pasilaan. Me nautitaan.